Ei ole mitään muistikuvaa edes, että missä päin tota, niin se alue olisi. Täällä on tämä. Tuolla on käyty. Tuollakin on, joo. Belgia, Portugali. Joo. Annapa uusi. Mihin sä lähit? Spyro, please. Ei täällä oikeastaan ole mitään, mihin mä tätä voisin enempää käyttää. Vai? No ei. Tuolla on se yksi munavaras. Niinhän se olikin. I found him. Muistin pikemminkin. Se ihan onnistunut. Riittäisikö tämä? No ei, se riittää. Alakunka. Kokeillaan suuresta. Ei, mutta kun tsemppiä. Eli noin. No, eikä. Miten se noin laiskaksi jäi? Miten se nousu jäi noin laiskaksi? Niin lähellä, mutta niin kaukaa. Ei. I believe. I believe. Ja nyt lennä. Hopea nuoli, ai että. Jes. Onko täällä viimeiset timantit myöskin? Mä todellakin toivon. Sitten on... 100%. Really? Vai elämän kevät, en mä halua ruveta kuolemaan, mutta pitää miettiä strategiaa tarkasti. What do I do? Onko? Viitta vaille valmis. Yeah, boys! Ei se ollut edes lähellä vielä. Ei ollut lähellä. Mitä? Viisi timanttia on jossakin piilossa. Sepäs kiva. Näinpä, nää on niitä mukavia hetkiä elämässä. Oikein pahappia äkkiä. Tuota. Viimeinen Witton. Niinpä. Juurikin tämä. Mä saankin ihan selvällä paikalla, mitä on vaan hoksannut kojus läpi. Läpi tai ohi tai jotain sitä luokkaa. Ihan varmasti taas joku semmonen. Voi. Lainaa Witton, ole kätti. Tyyli jossakin täällä hämärässä tai jotakin ihan varmasti joku piilossa yksi timangi. It must be. Heti jos huomaat kotikatsomoissa, että missä se on, huuda hep. Heti sitten hep. Silmät tarkkana. Soitaan sulle ja kerron, missä sä kahtot tota, niin, kellaat videon sillä. Huuat sitten. Höp! Yhtäkkiä puhelin soi. Höp! Missä? Siellä! Äkkiä mennään!
Mä haluan tuuville käydä tarkistamaan, koska nyt täällä kuitenkin olla. Jos vaikka. Nope, okei, hyvä. Yksi vähemmän. Kohta lähdetään pitämään breikkitaukoa, kun mä täältä löydän sen vitos. Eli noin 5 tunnin kuluttua. No ei ehkä kuitenkaan niin kauan. Onko se täällä alhaalla, täällä niin jossakin? Nyt. Ja nyt me olemme taas täällä. Okei. En mä vitosen takia kyllä aio niinku jättää tätä kenttää käymättä, se on niin lähellä. Pääsekö tuonne? Ei! Mikä sinun on niin vaikea? Spyro! Oh, no niin! Come on! Come on! Ehkä mä lennän sinä tuonne, se näyttää olevan vähän matalempi. Joo. Niin ja tämäkin on tutkittu. Kyllä, kyllä. Elänyt sanoi, että se on kuitenkin jossakin tuolla. Tämähän auttaa. Tehnyt tuota lapsesta asti. Ei nää. No ei kai. Ihan varmaan jossakin tuolla, mutta miten sinne pääsee? Pakko olla sillä spurtilla ja siellä on se yksi timantti. Voi että. Vähän sen kulumaa saisi oikeaksi. Ei taida olla. Ei näy. Ei kimalla. Kuikkia tulee, vaikka eihän se mitään auta. Niin. Joka vuosi. Joka päivä ja joka ikinen yö. Täällä. Ei, kyllähän mä tämänkin tarkistin, kun mä täällä juoksenneltiin. Mutta tarkistinko tarpeeksi hyvin? Sehän on se päivän kysymys. Niin. Spyron ilme. Sitä kannetaan. Kannetaan tai mitä ikinä onkaan. Ei, tämä on missään käyty. Missä? Käydään vielä siellä luolassa pyörimässä. Siellä on kuitenkin turvallista. Come on me. Mitä kävikään? Ja nyt olemme taas täällä. Ei kimalla, ei. Okei. Okay. Tämä huone on check. Check. Huone on aika lailla check. Joo. Okei. Okay. Kevästäpä nyt tässä vielä nämä nurkat. Niin on tämäkin. Joo. Tämä se vasta onkin. Spyron pelaamista tämä yhden timantin ehtiminen. Niin kuin muuten vaan jolokutella menemään. Sparks näyttää puuttuvien timanttien paikan, kun paino olkanappeja.
Se ei ainakaan... Ei, kyllä se taitaa olla kolmosessa. Ja tässä oli nuoli kierteet ja tossa on toi kamera ja tossa on toi tulen henkäsy myöskin. Okei. Vaikuttaisi, että sitä ei ole tähän laitettu. Pois. Musta tuntuu, että me olemme lähellä. Olemmeko me lähellä? Olemmeko me lähellä? Emmekö me ole lähellä? Emme ole lähellä. Ei, me olemme taas täällä. Täällä on pyöritty ja kierretty kyllä, joten se ei ole siellä luolassa. Se on ainakin varma asia nyt. Ole missä haluat. Minä lähden pitämään taukoa. Ole ihan missä haluat. Ei päässyt huutaa, Hep. Niin, ihan mahdollista myöskin tämä. Taikurit. Taikamaa. Niin, nyt lähdetään pitämään pikku poreikkitauko. Katsotaas. Ei kyllä kovin kaukana, että mä oon 2 tuntia tykitellyt itse asiassa. Eiköhän tuo vielä... Mutta tuossa on vähän leikkaamista 1,5 tuntia ehkä. No pelataan vielä semmonen reippas 1,5 tuntia ja sitten pistetään tältä päivää. Ihan niinku paussille pelaaminen, ettei me nimittäin taukoja pidetäkään. Mikä tuolla? Siellä on Alppi Harjanne ja tässä oli nämä yläloolat. Tänne. Oi, sinne vaan! Mikähän se oli? Mikä se oli nimeltä? Se on... Kristallilento. Valtan tuskin odotti. Oi voi. Lennetään. Hei, me lennetään. Ei tuo ollut lentämistä. Se oli putoamista tyylillä. Jee, nää on näin. Okei. Come on. Easy mode. Ei mitään, että älä pyöri. Älä pyöri senkin. Hopea nuoli. Tämmönen teema. Uskomatonta, mutta totta minä en osunut vetteen tuossa kierroksella. Olen sitä monesti tehnyt. Okei. Get the gets! Get the gets! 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 Ketsat. Ja sinapit. Ja kurkkusalatti. Ja kaikki majoneesit, mitä löytyy. Ja ennen kaikkea lisää nuketteja vielä vierelle. Ja... Voi että niin lähellä, mutta niin kaukana. Herran äänä, tämähän on jopa menneet. Uskomatonta, mutta totta. Mamma mia, herra kauankin. Nyt minä taisin mennä liian väärään suuntaan. Ei, se oli siinä, okei. Okay. Yksi kaari jäi ja lentsikoita. Okay. Kiitos, hei. Kiitos tästä. Nuo paikat, nuo perhannan lentopaikat. On ne ihania kyllä aina käydä niissä. Nyt on nähty. Nyt se on nähty, niin check. Se oli siinä. Ripperino makaroni. Miksi mä lisään sen makaronin? Okei. Okay. Miksi en? You cannot best me. Nauratko kuoleman edessä? Ei näköjään. Okei. Okay. Fine. Velho huippu. Huippu velho. Well. Mennään sinne. Tämä vielä.
Ja sitten onko tää itse asiassa viimeinen ehkä kenttä, mitä täällä Oweleho-maailmassa on tarjot. Pomotaistelun lisäksi siis. Suottapi olla. Mähä. Ai niin, se on tää paikka. Oh, nice, Dutch! Freimilleen oli sanomassa, mutta joku ampui minua. Millä minua ammutti? Ah! Thunderstruck! You win! Oh. Ei justiinsa silloin painoin nauru nappulaa. Mutta liian myöhässä. Come on! Mä olin ihan varma, että mä oon turvassa. En ollut turvassa. Nyt pitää ehtiä kebabia. Toivottavasti täällä alussa oli. Eihän täällä mitään kebabia ollut tarjolla. Voi ei. Ei ole kebabaa. No siis kebab. Ei siis kebab. Let me live. I'm gonna live. Missä se seuraava Veleho? Noin. Huitas. Anna mennä. Lähemmäs, lähemmäs. Noin. Yritin väistää, mutta jotenkin se vielä osuu kuitenkin. You died. Noin. Tuolta minä lähdin hakkeen takkaan, mutta mitä kävikään? Joo, sinä voit olla siellä. Ja sinä osut kuitenkin, niinhän se oli. Oi. Liian uhkarohkeaa, jos minulta kysytään, mutta se on just. Jes, hyvä. Noin. Paljonko täällä on? Myöskin 500. Ja 3 lohikäärmettä ja 2 munaa. Holy balls. Uin ja sitten sinä sieltä, oh jee. Yeah. Täydellistä. Oh, 3. Oh, ei. Melkein ultra eeppinen, mutta ei sen. Kuka täällä on? Sukunimi, etunimi, Jarvis. Ei, ei tuu kettä. Tuloa velhohuipulle. Kiitos. Tämä on lempipaikkani superrynnäkön tekemiseen. Wow. Murjos sillä nuo velhot. Murjon. Murjon niitä. Teen niistä nykytairetta. Oh yeah. Sieltä. No. Ei vielä. Oliko tässä joku salaisuus? Muistan, että kun oli tää spurttialue. Johonkin hyökätä tämän avulla. Johonkin korkealle. Tuonne, niin onkin. Joo, kyllä, kyllä. Oliko täällä vuorosta jotta? No moi! Gets. Sinne ehkä varalta vauhtia. Otetaan. No. Tuohon vauhti otetaan tämä kaveri täältä. Nyt te heksus. No nyt ei kyllä keksi. Hienoa Spyro. Kiitos kun vapautit minut. Ole hyvä. Kept you waiting on. Mighty 44. Kyllä lailla. 44. Come on. Ja se meni ihan suunnitelmien mukaan. What happened? Noin. Se sieltä. Ja jatkaa. Jaksaa. Ei. Haa. Munaa varassa.
sinua minä vähän kaipailinkin. Keija! Ahaa. Okei. Varasmuna. Varasmuna. Siellä. Onko tämä taas näitä? What? Piti tehdä uhraus, mutta se riitti kuitenkin voittamaan. Noin. Ja. Noin kästi. Mitä sä teet? Seisot reunalla, kaunis on maailma. Okei. Okay. Patience. Ai, täydellistä. Siellä on palaa kotiin. Okei, okay, kyllä, kyllä. Ai, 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 okei, okay. Thanks, I guess. Paljon ehti tapahtua taas. Vähintäänkin paljon ehti tapahtua. Okei, moi! Kuka täällä on? Lucas Films. Moikka. Kuuntele tarkasti, Spyro. Melkein, okei. Käsityöläisten on salainen alue vesiputouksen lähellä. Mitä? Kokeile hyppiä siellä olevilla kivillä. Käsityöläisten kotimaailma vesiputous. Kuulostaa hyvältä. Hyppi kivillä. Ai, tää täydellistä. Okei. Sitten... No, hetkinen, niin se yksi muna on vielä, joo. Ja tuon päästä spurtilla jostain kautta. Oi voi. Ai, mutta ko tsemppiä. Niin tämän kautta, okei, okay, joo. Eli, joo, eiköhän tämä mene tuota, eiköhän se sitten. On aika varma, että menee, kun pystytään menemään. Uudella liikaa. Hell yeah. App, app, app. Se kyllä nyt. Se meni miten sattuisi minun yksi. Oi, nice ghetto. Sitten tuonne ihan ekana. Yes. Ja sitten näin. Yeah. Paljonko vielä? Okei. Okay. Munavaras. Tuonne toisella spurtilla, joo. Ja sitten ehkä pakki päälle. Tää ei kuitenkaan niin hirmuisen iso tää maailma oo. Täällä on vaan monta tämmöstä kerrosta. Menisikö se näin? Eihä se mene näin. No! Missä minä olen? Uudelleen sytytys. No onhan tuota elämää, ei mitään hätää. Okei. Okay.